Jatketaan vähän aikaa vielä tätä juttua tässä ja nyt tulee oikeastaan melkeinpäin kurssin kaikkein tärkeimmät asiat tässä seuraavaksi. Omillakin kirhovilaiti. Sitä ennen muistiaikaa sanon, että minä pikkusen huolimattomasti sanoin noista kotitehtävistä, eli siellä on nyt huomatkaa, että teillä on siis, paitsi että ne on nuo esseetehtävät ensi viikolle, niin siellä on 3 laskutehtävää myös. Tehtävät 8, 9 ja 10. Eli nuo kysymykset ja sitten harjoitustehtävät 8, 9 ja 10. Ja nämä voi siis lähettää käsin kirjoitettuna erillisinä kuvatiedostoina. Koitetaan tässä nyt käydä joku esimerkki läpi näistä, että ne saisi osaa sitten tehdä nuo tehtävät sitten. Noin, eli nyt me tiedetään, mikä on vastus ja mikä on virta ja mikä on resistanssi. Eli sitten jos meillä on useampi vastus sarjassa, niin niiden resistanssit summautuu suoraan yhteen. Ne voidaan kytkeä myös rinnakkain, niin kuin tuossa olemassa kuvassa. Suuremmalle. Kyllä vähän paremmin. Niin silloin ne summautuu käänteislukuina. Summataan käänteisluvut yhteen ja sitä summasta otetaan vielä kertaalleen käänteisluku. Tuossa tuo kaavan johto on. Eli nyt semmoinen perusasia kannattaa sitten tietää, että jos meillä on vastukset sarjassa, niin niiden kaikkien läpi menee sama virta. Ja jännite näissä vastuksissa jakautuu näiden resistanssien suhteessa. Jos meillä on vastukset rinnan, kaikkia rinnan kytkettyjä vastusten yli on sama jännite. Mutta virrat jakautuu näiden resistanssien suhteessa. Tämä itse asiassa tulokset on suoraan seurausta näistä kirhofijännite- ja virtalaista. Palataan tuohon vielä hetken päästä tarkemmin. Otetaanpa ihan esimerkki. Tuolla varmaan on joku harjoitustehtävä täällä alussa, niin sarja ja rinnakytkennä. Vaattiin heti tuo jännite lähtee sinne mukaan. Me pitää pikkusen potkea, mutta teoriaa mennä pikkusen vielä eteenpäin. Jos meillä on 2 vastusta, nyt se mulla on se PowerPointti. Tässä tuonne, kuten ottaa nyt joku esimerkki tästä vielä. Meillä on 2 vastusta tuo. Sata ohmia. Sata ohmia. Kärkkönen, kakkonen. Kokonaisresistanssi R. R1 plus R2 on 300 ohmia. Tämpä uusi sivu tuolta. Tuolta pois. Ja sitten jos meillä on samat vastukset rinnan, eli vierekkäin. Sata ohmia. 200 ohmia. Tämä
Rinnan kytkennässä sana summautuu käänteislukuina. Tässähän nyt, jos meillä on lukuarvot tiedossa, niin turha alkaa tätä mitenkään niin kuin tuo yhtälön kautta sieventämään tai laventamaan savanimiseksi, vaan tähänhän nyt voi heittää nuo arvot suoraan paikalleen, eli saataisiin niin kuin 1 per 100 plus 1 per 200. Ja tuo nyt, jos vaikka laskimilla laskee, tai minä lasken tällä Octave-ohjelmistolla. Se on 0,015. On siis 1 per r. Ja tuosta pitää ottaa käänteisluku, jolloin r on 1 per r. Joka on. Missä mulla se on? Mitä 6,7. 6,7 on. Kannattaa huomata semmoinen juttu, että rinnan kytkennässä aina kokonaisresistanssi on pienempi kuin yksikään näistä rinnan kytketyistä vastuksista. Tietenkin jos näitä on 3 tai enemmän, niin samalla lailla ne siihen vaan tulee enemmän termejä tuohon tällöin. Tietenkin tuon, jos tarkastellaan nyt tätä vaihetta tässä, niin tämä toki tietenkin pystyy myös noin niin kuin matemaattisin termein laventamaan ensin saman nimiseksi. Katsotaanpa tuo toinen tapa, jos haluaa lähteä. Ehkä tämä on, katsotaan nyt tämä laventaminen. Varmaan se on koulussa jo ollut, mutta on helposti päässyt unohtumaan. Eli näitähän ei saa suoraan laskea yhteen. Minä olen nähnyt viime syksynä päiväryhmiä aloittavilla luokilla. Joku vastaava tehtävä oli laborassa, kunhan se nyt oli, niin siellä vaan surutta laskettiin osoitti, että nimittäin yhteen. 2 per 300. Vai se nyt ihan niin menee? Vaan ainoastaan me saa laskea silloin yhteen, jos nimittäin on yhtä suuret. Ja miten me saadaan ne nimittäjät yhtä suuriksi? No, jälleen voidaan, mehän pitäisi saada esimerkiksi, jos tuolla on 200 ja tuolla on 100, niin kertomalla tämä kakkosella mehän saadaan 200 molempiin. No, miten se saadaan se 200 sinne? No, kerrotaan ja jaetaan molemmat puolet. Tai tässä niin kuin, mehän voidaan kakkosella kertoa osoitteen ja nimittäjä. Tuohan ei tuo suhde muutu miksikään. Tulee 3 per 200. Tästä käänteisluku 200 per 3, joka on tuo 7. Otetaanpa seuraavaksi mukaan tähän meidän systeemiin tuo jännitelähde. Elikkä, joka nyt voi olla se esimerkiksi se paristo. No, sitä yleensä merkitään nyt, kun tarkastellaan tasajänniten lähdettä, niin se merkitään tämmöisellä pitemmällä viivalla ja lyhyemmällä viivalla alekkaan. Jossa nyt siis tuo pluspuoli on tuo pitempi viiva ja lyhempi puoli miinus. Tehdäänpä nyt sitten joku kenttä, jossa meillä on vaikka. 2 vastusta peräkkäin. No edelleen se 100 ohmia. 200 ohmia.
jännitelähdettä monesti merkitään isolla e-kirjaimella. Pannaan siihen vaikka 15 volttia. Tämä on nyt siis... Voi olla joku erillinen jännitelähde. Meillähän niitä löytyy esimerkiksi niissä labrojen sähkötyöpisteissä löytyy kiinteä 15 voltin jännitelähde. Muistetaan jälleen, että se virran suunta, muistisääntö poispäin positiivisesta alkusointuu. Kauhe, kun nyt tulee vaikea piirtää jostain syystä. Tuo olevinnan nuoli. Tässä mulla on piirtopöytä käytössä. Tämä on vähän hankala nyt jotenkin asento. Tuossa mulla oli kädellä. Meni kyllä hirveän näköinen. Pidetään vähän siistimpi noin. Eli tämä sama virta, tämä I, jonka tämä jännitelähde puskee tänne piiriin. Se siis kulkee sarjan kytkennessä. Kaikissa komponenteissa on sama virta. Se on perimmiltään seurausta energian säilymisestä, eli se sähköenergia, minkä tämä jännitelähde tuottaa, niin ei se häviä mihinkään. Ne elektronit jyllittää mennä tässä sähköpiirissä ympäri piiriä ja palaa tuonne miinusnovalle. Ne voi ihan tässä tilanteessa ajatella johdin täyteen pieniä biljardipalloja, jotka tuo jännitelähde nostaa negatiivisemmasta potentiaalista korkeampaan potentiaaliin. Vähän niin kuin pumppu nostaa kaivosta vettä, ihan sama analogia on tässä. Siinä vaan niin kuin pumppu tekee työtä maan potentiaalienergiaa vastaan. Tässä tämä jännitelähde tekee työtä sähköistä potentiaalia vastaan. Mutta se saa aikaiseksi sen, että sen ansiosta se lähtee se sähkö sille kiertämään. Mutta nyt sitten näissä komponenteissa, tässä tapauksessa vastuksissa, se voi olla joku lamppu tai joku kuormittava laite yleisellä tasolla. Niissä nyt siis tapahtuu jännitehäviö. Samalla voidaan puhua myös tehohäviöstä. Pannaan suluissa tehohäviö. Eli se sähköteho, käytännössä jos ne on tavallisia vastuksia, kuluu lämmöksi. Nuo vastukset lämpenee. Eli mitä se käytännössä tarkoittaa? Eli tämä on nyt Kirchhoffin kakkoslaki itse asiassa. Tuo 15 volttia, minkä tämä jännitelähde syöttää, sen täytyy hävitä jännitehäviöinä näissä kahdessa vastuksessa. Toisin sanoen lähdejännitteet on yhtä suuri kuin jännitehäviöt. Kirchhoffin kakkoslaki. Jos meillä on 100 ohmia ja 200 ohmia, niin nyt voisi tietenkin päätelläkin, että miten ne jakautuu siinä. Jos nuo vastukset olisi yhtä suuria, jos ne olisi molemmat 100 ohmia, niin silloin toisessa menisi 7,5 volttia ja toisessa menisi toiset 7,5 volttia.
mutta nyt ne sitten jakautuu vastusten suhteessa, jonka tietenkin nyt sen nyt voi päätellä tämmöisellä jännitteen jaolla esimerkiksi, että no merkitämme tuota U1:llä, tuota U2:llä. Nyt mä jännin, mä taas eri värinen niille kynää käyttöön tuo. Nämä jänniten nuolet siis piirretään sitten aina tämmöisenä kaariviivoina, tai minä ainakin piirrän. Siten, että ne on tältä korkeamman potentiaalin, eli tältä pluspuolen suunnasta, tuo nuoli kohti matalampaa potentiaalia. Eli tuon virran suun kulkusuuntaan. Samaten täällä tämä jänniten nuoli korkeammasta potentiaalista matalampaan potentiaaliin. Eli jos sen laittaa sen vielä näillä merkinnöillä näkyville, niin tuo E, jännitelähde E, on yhtä kuin U2. No miten me nyt saadaan nuo U1 ja U2 sinne selville? Me ei tiedetä tuota virtaa. Ainakaan vielä. Tiedetään nuo vastusten resistanssit. Otetaanpa uusi sivu käyttöön ja pohditaan vähän tätä asiaa. Hetkinen, nyt taas mennä. Yksi tapa on tämmöinen jännitteen jako, eli lasketaan näiden vastusten resistanssien summa 300 ohmia ja sitten jaetaan 100 ohmia tällä summalla ja tuo 200 ohmia jaettuna tuolla summalla. Saadaan tämmöinen, tuo U1 olisi 100 ohmia jaettuna 100 plus 200 ohmia. Kertaa 15 volttia. Kakkonen olisi 200 jaettuna 100 plus 200 kertaa 15 volttia. Näistähän tulee tuo summa. Tuolta tulisi niin kuin 15 volttia tulee niin kuin 1 jaettuna 3:lla. 100 jaettuna 300 on 1/3 kertaa 15, no sehän on 5 volttia. Tuolta tulisi niin kuin 200 jaettuna 300, eli 2 jaettuna 3 kertaa 15, 10 volttia. Tämä olisi niin kuin ensimmäinen tapa ratkaista tuo. Niin sanottu jännitteen jako. Tämän suoraan voisi ratkaista myös tämän tehtävän niin, että lasketaan ensin mikä tuo virta on. Ja siitä sitten nuo jännitteet. No miten me se virta saadaan? Me voidaan laskea nämä sarjassa olevat vastukset ensin yhteen. Eli meillä, kun sama virta menee molemmista läpi, niin tuohon vastaa tilannetta, että tuo on niin kuin ensimmäinen tapa. Toinen tapa olisi, virta olemissa vastuksissa. Siitä seuraa, että voidaan laskea ne yhteen. Eli periaatteessa meillä on sellainen tilanne, että meillä on voidaan ajatella oleva 1/300 ohmin vastus, jonka läpi menee tuo tuntematon virta I.
Ja nythän tässä meillä tutkinta voidaan ajatella tämän näköiseksi, eli tuo 15 volttia 300 ohmin vastukseen. No nythän se täyttyy sen Kirchhoffin lain mukaan tämä 15 volttia väistämättä on jännitehäviönä tässä 300 ohmin vastuksessa, eli I on U per R. 300 ohmia. Siis 15 volttia jaettuna 300 ohmia. Paljon se tuo nyt on? Ampeeria. Ja sen jälkeen sitten kun virta tiedetään, niin voidaan yksittäiset vastukset laskea. Eli U1 on R1 kertaa I, eli 100 ohmia kertaa 0,05 ampeeria. Siitä saadaan se 5 volttia, sama kuin äsken, ja samaten vastaavasti. Mutta se oleellinen asia on kuitenkin se, että kun meillä on sarjan kytkentä, niin sarjan kytkennässä kaikissa on sama virta ja sitten se jännite jakautuu näiden vastusten suhteessa. Ja se jännite, minkä tämä jännite lähde syöttää, kuluu jännitehäviönä näissä vastuksissa. Siellä matskussa se oli sama asia, oli selitetty vähän eri sanoin, mutta on selvemminkin, mutta tuotapa mitä siellä oli tuolla. Tässä on tämä Kirchhoffin jännitelaki. No tuossa on esimerkki Kirchhoffin jännitelaista vielä toisilla numeroarvoilla. Tässä on siis 9 volttia ja 5 milliampeeria. No, jännitteet ja tuo 9 volttia jakautuu näiden vastusten resistanssien suhteessa. Sen nyt voi laskea, nyt jos me tiedetään virta, niin ohmilla, josta voi ihan suoraan laskea nuo vastusten arvot. Jos virtaa ei tiedetä, niin kuin tuossa äsken mulla oli, niin silloin se saadaan sillä jännitteen jaolla. Eli tuo tässä esimerkissä se jännitteen jakokaava toimisi nyt siis sillä lailla, että katsotaan siitä nyt vielä esimerkki. Ne nyt oli ne arvot. 2, 6 ja 10 kiloohmia. Jos meillä on ne kiloohmia ja tiedetään, että jännite on 9 volttia. Tuo ensimmäinen on silloin 2 kiloa jaettuna 2 plus 6 plus 10 kertaa 9. 6 jaettuna 2 plus 6 plus 10 kertaa 9. 10 jaettuna 2 plus 6 plus 10 kertaa 9. Ja niin. Tuossahan se on tuo idea. No joo, seuraavaksi rinnan kytkentä. Nyt tuo sarjan kytkentä toivottavasti jollakin lailla on selvä. Tässä nyt tulee aika paljon tätä asiaa nopeaan tahtiin, mutta koitetaan pärjätä ja kerrotaan vielä ensi viikolla sitten lisää. Mutta nyt sen takia, että saatte ne kotitehtävät tehtyä, niin rinnan kytkentään.
siinä tulee tämä Coffin virtalaki sitten samalla. Se slaidi taas sieltä. Minä varmaan laitan nämä luentomuistiinpanot tuonne Moodleen sitten. Nämä PowerPointit vielä erikseen, että tämä näkyy. Eihän nämä nyt maailman selvimmät muistiinpanot nyt ehkä ole, mutta tästä nyt jotakin hyötyä jollekin on. Ja jos siellä on jotakin kommentoitavaa, niin sanokaa, voi puhuakin ja kirjoittaa chattiin, mennäkö liian nopeasti. Se on kuitenkin jotenkin se on, vaikka niinku periaatteessa nämä pystyisi niinku pistämään niinku vaan videoluentona nettiin ja sanomaan opiskelijoille, että katsokaa sieltä, mutta jotenkin minä en ole nyt vielä ainakaan näissä peruskurssissa viittynyt lähteä siihen. Joo, no minä olen näitä nyt jonkun vuoden nyt tässä opettanut. Niin sitä vaan, että siinä kuitenkin siinä reaaliaikaisessa jutussa nyt on joku puolensa. En minä oikein kyllä osaa selittää, mikä siinä on, mutta niin kuin siinä on semmoinen tekijä, joka ehkä auttaa hahmottamaan. Katsotaan kuitenkin. Niin, eli nyt kun meillä on rinnankytkentä 15 volttia, täältä nyt lähtee se virta poispäin positiivisesta plussa minus. Ja nyt tässä meillä on tämmöinen niin sanottu solmupiste. Tässä tämä virta haarautuu. Tästä oli aikaisemminkin puhe. Sen täytyy päättää, kumpaan haaraan se lähtee. Ja pyrkii ensisijaisesti aina valitsemaan sen helpomman reitin, niin kuin ihmisetkin, se on varsin inhimillistä. Eli suurempi osa virrasta menee tuonne haaraan, mutta osa on semmoisia vastarannan kiiskejä näistä elektroneista, että ne, tai tuosta virrasta, että se meneekin tuonne kakkoshaaraan. Eli nyt tämä virta jakautuu näiden vastusten resistanssien suhteessa. Eli täällä, missä on pienempi resistanssi, niin siellä on se niin sanotusti tuntematonta sotilasta lainatakseen, niin se on se pienimmän riesan tie on tämä, sieltä menee isompi virta. Tuolta sitten on pienempi virta tuo isomman resistanssin kautta. Ja nyt tämä on se Kirchhoffin ykköslaki, eli haarautuvien virtojen laki, eli tulevat virrat on yhtä kuin lähtevät virrat. Missä tahansa solmupisteessä. Tämä on jälleen seurausta energian säilymisestä, eli tuota varausta ei voi hävitä mihinkään. Että jos ajatellaan, että ne biljardipallot siellä mennään jylittämään, niin niitä täytyy tulla sinne miinusnavalle sama määrä, mitä tuota plusnavalta sinne on työnnetty. Niitä ei voi hävitä. Toisin sanoen tässä meillä on siis I1 on yhtä kuin plus I2. Tai siis I on yhtä kuin I plus I. Mutta nyt se tärkeä asia, mikä rinnankytkennässä täytyy muistaa, se, että nyt tässä rinnankytkennässä molemmissa haaroissa vaikuttaa samaa jännite.
Se on toisaalta, jos tuota vähänkään katsoo tuota kytkentää sillä ajatuksella, niin se sen näkee siitä suoraan, mutta se ei ole, minä tiedän sen, että se ei ole niin kuin intuitiivisesti niin kuin silti helppo asia välttämättä. Fota. Nimittäin jos nyt katsotaan, mitä tässä on. Nämä on pelkkiä johtimia, nämä viivat. Nämähän on nyt molempien näiden vastusten nämä yläpäät, ne on suoraan kiinni tällä plusnavassa. Samoin nämä miinuspäät, ne on kiinni, nämä vastuksen alapäät on suoraan tällä miinuspäässä. Siinä ei ole mitään välissä. Joten tässä tilanteessa suoraan voidaan välittömästi sanoa, että niin kuin molempien rinnankytkettyjen vastuksen päissä on 15 volttia jännitettä. No siitä itse asiassa me ei tarvitse tuota virtaa sen kummemmin tietää, me voidaan se laskea siitä saman tien. Jos me tiedetään jännite ja tiedetään resistanssi, niin virta voidaan laskea. I1 ja I2. I1 per R1 15 volttia jaettuna 100 ohmia. Eli se on silloin 0,15 amperia. I2. Tuosta volttia jättynä 200 ohmia. Se on puolet vähemmän, eli 0,075. Kokonaisvirta I on näiden summa. Onko se nyt 0,225, kun siitä nyt tulee? Siinä. Näin nämä aivot toimivat tähän aikaan päivästä. Tarkistettava vielä. Noin, nämä on nyt oikeastaan tähän asti, minä tänään halusin pitää päästä sitten tämä rinnan ja sarjan kytkentä ja coffee light, koska nyt kun nämä on opeteltu, niin pystytään aika paljon kaikennäköistä laskua sitten laskemaan. Voitaisiin sitten vielä katsoa joku esimerkki. Pitäisikö tuohon kehitellä joku? No tehdäänpä joku semmonen tehtävä, jossa on sekä sarjan että rinnan kytkentä samassa. Tuohon vaikka se 100 ohmia.
on se 15 volttia tuonne ja tuohon. Ja tuota 200 ohmia. Taas vaikka tämmönen kytkentä. Nyt tästä pitäisi laskea vaikka kokonaisvirta. Ja virta kulkee tuossa piirissä. Pystytäänkö me tuota ratkaisemaan? Kokonaisresistanssin kautta kyllä. Eli tämmöisessä tehtävässä, jos tuo virta pitää ratkaista, niin, tai laskea, niin tämä tehtävä ratkeaa sillä, että muunnetaan tämä yhtälö semmoiseen muotoon, jossa meillä on ainoastaan yksi vastus, joka on vastaa tämän kytkennän kokonaisresistanssi. Toisin sanoen, meille tämä, tulee tämä kytkentä tämmöiseen muotoon, että meillä on edelleen tuo jännitelähde tuolla, josta meillä on ainoastaan yksi vastus. Merkataan vaikka, että RKK. Tässä nyt tulee silloin samalla tuo rinnan kytkennän laskemista ja sarjan laskemista ja ohmillakin. Tämä on ihan hyvä tehtävä itse asiassa. Eli nyt tämä sama virta tietenkin on sama, että onko meillä nämä kolme vastusta tässä näin, vai korvataanko ne yhdellä vastuksella, joka on näiden kolmen vastuksen summaresistanssi. Sehän ei muuta sitä virtaa, mikä tässä kulkee. Eli se sama virta I kulkee edelleen tässä. Eli nyt tässä on kolmen vastuksen yhteinen. Tämä on semmoinen normaali kikka, mitä tässä tehdään. No tuo itse asiassa, kun meillä on nämä samat lukuarvot jo ollut, mehän on tuo jo kertaalleen laskettu. Tämä rinnan kytkentäosahan tässä oli pannaan tuo vielä tuohon. Kahdellakin tapaa laskettu siinä edellä, eli tämähän oli 67 ohmia. Eli silloin tämän jälkeen meillä on kaksi vastusta sarjassa, 100 ohmia ja 67 ohmia. Ja kun ne on sarjassa, niin silloin ne voidaan summata yhteen. Eli me nyt tässä silloin aika lailla välittömästi nähdään, että tähän summataan tuo sarjassa oleva 100 vastus. Siitä saadaan tuo kolmen vastuksen yhteinen resistanssi on siis 167 on 167. Ja sen jälkeen voimme laskea virran. I on U per R, eli nyt tämä 15 volttia kuluu jännitehäviönä tässä vastuksessa. Sille kysyttävää kysykää vaan. No lasketaan tuota virtaa. Sinne voi kyllä kirjoittaa. Minä näen sen setin tuossa koko ajan, jos tulee kyttävää. Niin.
16 volttia jaettuna 667 ohmia. Joo, varmaankin se on. 0,089. Tämä on nyt varmaan, voisi olla helpompi esittää milliampeereina, eli 89 milliampeereja. Se on 15 jaettuna 167, hyvin lähellä. Patakin kysymystä en nyt ihan täysin ymmärtänyt, eli nämä tulee, tämä luento menee, siis nämä jutut menee YouTubeen. Eli saahan, jos on älykännykkä, niin YouTubeen videot kuunnettua tietenkin. En varmaankaan ala sitä työtä enää tehdä, että näitä MP3-kolmeksi erillisenä. Niin. Noin, me on päästy aika pitkälle tässä itse asiassa niin kuin lyhyessä ajassa nytten. Onko ehkä sitten jo liikakin ollut vauhtia? Se on vähän vaikea tietenkin nyt arvioida. Mutta nyt teillä on tässä ainakin tehty malleja, että miten pitäisi pystyä ne kotitehtävät tekemään. Katsotaanpa vielä. Täällä on sitten. Me ei varmaan nyt enää kerätä näitä kaikkia ainakaan tehdä, mutta lasketaan tuossa ehkä sitten ensi viikolla viimeinen pois. Tässä nyt on esimerkiksi tämä kasiha on. Voiko Gmailista käsin doksia jakaa koulun sähköpostiin? No kyllähän sen linkin voi tietenkin jakaa minnekä hyvänsä. Eli jos en ihan täysin nyt tuota Pyryn kysymystä ymmärtänyt, mutta jos sulla on niin kuin Google Driveissa dokumentti, niin kyllähän sen saa sen linkin sieltä jaettua. Pitää vain varmistaa, että sillä vastaanottajalla on sitten luku, ainakin vähintään ne lukuoikeudet siinä. Sitä voidaan katsoa joko. Mulla voi laittaa sähköpostia tai tämän tilaisuuden jälkeen, niin minä voin tähän hetkeksi jää vielä, jos jollakin on kysyttävää. Niin, tehtävä 8. Eli tässähän nyt on jännitelähde. Kaksi kappaletta. No, tässä on kaksi kappaletta jännitelähteitä, niin nämä nyt pitää summata yhteen. Ja nyt kun nämä on itse asiassa, nämä on tässä vastakkain, niin ne kumoaa toisiaan. Eli tässä tulee, pitää olla tämä vastaa yhtä 4 voltin jännitelähdettä. Eli tuo työntää virtaa tänne päin ja tuo työntää virtaa tänne päin, eli siinä nyt ne tulee ne virrat vastakkain, eli ne täytyy silloin. Nettovaikutus on 1,4 voltin jännitelähde. Sen jälkeen tuo jännitteet saatte sillä jännitteen joko kaavalla, mikä tuossa äsken katsottiin. Ja tuo on ihan helppo ei juttu tehtävä kyllä. No tulipahan se nyt selväksi. Toivottavasti.
Katsotaanpa se vielä. Eli jos meillä on nyt semmoinen tilanne, että meillä on useampi jännitelähde. Jos meillä on... tämmöinen tilanne, että nämä on... periaatteessa nämä nyt on... jos nämä on näin kytketty, niin nythän nämä kulkee nämä virrat tässä vastakkain. Tuohon Jarnon kysymykseen hetken päästä katsotaan tämä esille. Tuo virtahan menee tuohon suuntaan. Tämä virta tässä menee molemmista, se lähtee niin kuin poispäin positiivisesta. Tämä on periaatteessa niin kuin Kirchhoffin kakkoslain sovellus, eli nythän tässä tämä tulee vastakkain ja tuo suurempi siinä voittaa, jolloin tämä nyt voi ajatella korvatuksi yhdellä 5 voltin jännitelähteellä. Sitten tietenkin, jos ne on nuo molemmat samaan suuntaan, niin sitten ne summautuu yhteen, eli jos tuo on ja toinen on sitten näin päin. Silloin tuo työntää virtaa tuonne päin, poispäin positiivisesti, ja tuo työntää virtaa samaan suuntaan. Selvästikin nämä nyt tässä niin kuin summautuu yhteen, eli tämä vastaa silloin tilannetta, että meillä on yksi 100 voltin jännitelähde. Ei ole tyhmä kysymys, jos on siis se sama siis virta kulkee aina joka paikassa. Ja siinä on se idea, että se vaikka ihan jos katsotaan mitä tahansa yksinkertaista kytkentää, eli tässähän periaatteessa tuolla on vastus tuolla miinuspuolelle kiinni, niin se virta, joka tuolta plusnavasta lähtee, niin se kulkee tuosta vastuksesta läpi ja menee tänne miinusnavalle. Virta kulkee aina koko piirin läpi, kyllä. Ei ole tyhmiä kysymyksiä. Se on hyvin tärkeää, että tässä alkuvaiheessa, nyt kun nämä on uutta asiaa teille, niin kysytte. On sieltä chatista hävisi joku kysymys. En Rankisen Jarno kysymystä, olisiko tuo laskussa negatiivinen tuo jännit, tuo toinen jännite, mihinkä tehtävään sinä tuolla kysymyksellä viittaat? Joo. Ne täytyy ajatella ne, että ne summataan sillä periaatteella, että kulkeeko virrat samaan vai vastakkaisiin suuntiin, niin sitten ne yhdistetään sen perusteella.
Jos on kaksi yhtä voimakasta ja virtalähdettä vastakkain, niin silloin virta on nolla. Ja jännite samalla nolla tietenkin. Kyllä, näin on. Tuo on yksinkertainen, tuo 9. Samaten tuo on varsin simppeli, siinäkään ei ole. Että tuo 8 oli yllättäväkin pirullinen. Mutta tuota, ehkä se nyt siitä selvisi. Mutta kyllä te noilla osaatte varmaan nuo laskea. Ja katsellaan näitä tehtäviä, laskeskellaan yhdessä vielä ensi tunnin alussa lisää. Tunnithan on sitten tosiaan jo tiistaina kello 17.30. Tässä nyt ei ole hirveän monta päivää aikaa, mutta koettakaa saada nyt jonkun tehtyä. Tämä on poikkeustilanne nyt, johtuen tästä aloitusviikosta, mutta sitten on enemmän aikaa seuraavia tehdä. Voin näyttää muistiinpanoja. Mä laitan nämä sitten. Leena. Tietty sivu. Tämä on 10. sivu. Tämä. Joo, tuota noin. Mulla ei ole muuta tälle illalle, aika on täynnä nyt jo joka tapauksessa, kello on 8. Tälle illalle minä laitan siis nämä luentomuistiinpanot näkyviin ja videon. Tämä video tulee 2 osassa ennen ja jälkeen pissatauon, niin minä osinnan, niin tulen. Joten ei oikeastaan tässä vaiheessa muuta kuin tuota. Hyvät illanjatkot ja palaamme ensi viikolla asiaan.